Uutisissa tänään. Tuomitut jonottavat pian vankilapaikkaa vapaalla jalalla. Lapin perinteisiä tunturikeskuksia yritetään elvyttää. Kalle Palanderin kohtalo Torinossa ratkeaa tuota pikaa. Kerromme lisäksi, miten Helsingin kauppatorilla valmistaudutaan jääkiekon mitalijuhliin. Nähdään parin tunnin kuluttua. Syödäänkö teidän perheessä tarpeeksi täysjyvää? Kuten täysjyvä vehnää? Ehkä ei. Nestlemurot ovat uudistuneet. Nyt kaikki Nestlemurot sisältävät täysjyvää. Hyvä, nyt saadaan kuituja. Paljon enemmän kuin kuitua. Neste täysjyvämerkki on takuu siitä, että saat täyden hyödyn täysjyvän hyvistä ominaisuuksista. Ja mikä parasta, ne myös maistuvat hyviltä. Cheerio, Nesquik! Ja fitness myös. Löydä oma suosikkisi Nestle täysjyvämuroista. Charlies, sympaattisten viihdyttäjien uutuusjuhlalevy Ystäväin, nyt kaupoissa. Over the years, I've colored and recolored my hair. And you know what? My hair always looks in perfect condition. Excellence Cream. Kolminkertaisesti suojaava kestoväri. Tehotiivistä suojaa ennen värjäystä, voidemainen värisen aikana ja ceramidhoitoaine sen jälkeen. My hair is so cared for. My color is sensational. And not a single gray. Color and recolor with confidence. Isn't your hair worth excellence? L'Oreal Paris Excellence Cream. Ainoa kolminkertaisesti suojaava kestoväri. You're worth it. Jos olet DNA-asiakas, olet etuoikeutettu DNA-etuoikeuteen. Jos et ole, vaihda liittymää heti. Elämä kallis, DNA halpa. Jätä arki. Ota tupla ja ole kingi. Ratkaise arvoitusi ja voita kuninkaallinen lienareissu kaveriporukalle Skotlantiin. Ohje tuplakingsais kääreissä ja tupla.comissa. Panadol helpottaa kipua. Uudet A-energialuokan ultimate ilmalämpöpumput nyt jakelussa. Tee tilauksesi heti. ultimatemarket.com. Yksittäispakattu L.U. Bella pehmonalle on aina pehmeä suussa sulava muffinssi. No mitä? Mies pyynää, kun olisi treffeillä menossa. Naispotilaat tutkitusti haaveilevat seksistä lääkärinsä kanssa. Huomenta. Mä ajattelinkin, että sä nukut täällä. Rakasteltiin, mitä vähän rakasteltiin. Oltiin itsenäisiin, oltiin toisissakin. Ja me napojamme tutkittiin ja kosketeltiin. Pesää rakentamassa. Ikaalisten säästöpankki. Viikon päästä sunnuntaina päästään seuraamaan, kuinka sujuu suomalaisen julkiksen pyörähtely parketilla. Kyseessä on siis kilpailu, jossa julkimot joutuvat opettelemaan kaikki kilpatanssit valssista rumpaan ja lopuksi esiintymään kriittisen tuomariston edessä. Eli tanssii tähtien kanssa ensi viikon sunnuntaista lähtien. Joo.